joita jaamme 2 kertaa viikossa osallistujien kesken. Laukomaan tulee Celso Borges. Borges, AIK-pelaaja. Myös silloin tällöin sielläkin laukonut rankkareita. Ja hänellä on kyllä erinomainen potku. Ja kuten nähdään, niin aivan hirmuiset paineet siellä on myös katsomossa, mutta ne ei ole mitään verrattuna siihen, mitä pelaajilla on. Tai no, voihan siellä joku olla sellainen pelaaja, jolla ei käytännössä minkäännäköisiä tunteita ole, mutta kyllä tässä aika vaikea on pysyä tyynenä, kuten nähdään. Celso Borges. Hän on siis Costa Rican ensimmäinen laukoja. Jos en tiennyt, että hänellä oli epäonnistuminen takana, mutta se on kova jätkä, kun sanoisin, että hei, mä hoidan. Ja aika usein valmentajat laittavat juuri ensimmäiseksi vetäjiksi joukkueen parhaat laukoja. Kyllä varmasti näitä rankkareita viime päivinä, niitä on treenattu. Tyynen näköinen on Borges. Pieni puhallus, sen jälkeen vauhti ja pallo keskelle ylös, tyylikkäästi verkkoon.